Hyvää iltaa. Dubain prinsessa Latifaa pakoyrityksessä auttanut suomalainen Tiina Jauhiainen kertoo tänään, onko Saudi-Arabian prinssin päätös päästää naiset rattiin pelkkä PR-kikka. Ja kikoista puheen ollen, mikä onkaan se kikka, millä avataan hallituksen päivä päivältä kiristyvää sote-solmua. Tervetuloa mukaan. Tervetuloa A-studioon Tiina Jauhiainen. Sinä autoit Dubain prinsessa Latifaa pakenemaan Dubaista, koska hänen elämänsä ei siellä ollut kovinkaan ruusuista. Te lähditte luksusjahdilla liikkeelle, matka tyssäsi. Aseistautuneet miehet tekivät rynnäkön alukselle. Joko olet toipunut tästä kokemuksesta, Tiina? No kyllä, minä oikeastaan olen, että kiva olla kotona, koti-Suomessa. Mutta matka oli aika pitkä Lontoon kautta, veljesi taistelu sinun puolestasi oli aika moista. Millaista se oli siellä aluksella olla, kun tämä rynnäkkö tapahtui? No se oli kyllä elämäni pelottavin kokemus. Luulin, että en siitä selviäisi, mutta tässähän olen. Tässä olet ja hyvä niin. Sä pääsit suomalaisena hyvin lähelle eliitin edustajaa maassa, jossa naisen tilanne on vähintäänkin kyseenalainen, hyvin vaikea. Miten on mahdollista, että juuri Tiina Jauhiainen pääsi näin lähelle valtaapitäviä? No itse asiassa mä tutustuin Latifaan, hänen personal traineri. Olin siis hänelle ja opetin capoeira hänelle. Ja siitä siinä vuosien varrella me ystävystyttiin ja viimeiset 7 vuotta niin mä olen varmaan ollut Latifan läheisin ystävä Dubaissa. Kuinka paljon yhteyttä teillä on tänään? Ei minkäänlaista. Loppu kuin seinään. Joo, kyllä. Sen jälkeen kun hänet siepattiin alukselta, niin no Dubain naapurissa Saudi-Arabiassa naiset pääsevät vihdoin auton rattiin. Onko tällainen päätös sinusta askel oikeaan suuntaan vai pelkkä PR-kikka? No jollakin tavalla pelkkä PR-kikka. Naisilla ei ole minkäänlaisia oikeuksia Saudi-Arabiassa ja minun mielestä tämä uusi hallitsija yrittää vaan tällä tavalla niin kuin just tuoda positiivista PR:ää Saudeille. Me jatkamme kohta, Tiina, sinun kanssasi tätä keskustelua, mutta ensin matkaamme Saudi-Arabiaan. Äärikonservatiivinen maa on myllerryksessä, kun yhä useampi nainen raivaa tiensä pois miesten varjosta. Rasha tekee sen nyrkkeilemällä. So to be honest, I try to not to look what people think of me or what I think about people. I always try to see where I was and how can I be better than I was. This is who I am. Like so I say, competing for yourself? I'm competing for myself. Hän on Rasha Al-Khamis, 28-vuotias Saudi-Arabian ensimmäinen lisenssin saanut naisnyrkkeilijä, vuorikiipeilijä ja monitaitoinen urheilija, joka on päässyt myös Guinnessin ennätysten kirjaan. Vajaa vuosi sitten Rasha pelasi kansainvälisessä naisten huipputason jalkapallojoukkueessa Kilimanjaro-vuorella lähes 6000 metrin korkeudessa. Se on ennätys. Rasha Al-Khamis edustaa sitä satojen tuhansien saudinuorten joukkoa, joka on opiskellut ja elänyt ulkomailla. Palatessaan he tuovat uudet tavat ja ajatukset mukanaan, ovat valmiita muutoksiin ja ovat toistaiseksi kärsivällisesti odottaneet, että sulkeutunut kotimaa alkaisi nykyaikaistua. Nyt 2 asiaa on kohdannut. 70% kansasta on alle 30-vuotiaita ja heillä on johtajanaan vasta 32-vuotias kruununprinssi Mohammed bin Salman. Hänet tunnetaan tuttavallisesti lyhenteellä MBS. But right now you can see that people are confident because there is a vision. There's something bigger than your culture. There's something that everyone is striving. Everyone waking up in the morning, they have a mission. They have something to do in this country. Läpi Saudi-Arabian on kiirinyt MBS:n pari vuotta sitten julkaisema visio yhteiskunnan nykyaikaistamisesta. Se on täsmäisku nuorelle väestönosalle, joka on pidettävä tyytyväisenä ja saatava tuotteliaaseen työhön öljyntuotannon vähetessä. Saudi-Arabia on seurannut valppaasti muiden arabimaiden kansannousuja ja nuorten turhautumista johtajien saamattomuuteen. Koska rahasta ei ole Saudeissa pulaa, Mohammed bin Salman loi Visio 2030 ohjelman. Se lupaa runsaassa 10 vuodessa enemmän henkilökohtaista vapautta, viihdettä, elokuvia, ainakin 2 megakaupungin rakentamista ja naisille viimeinkin auton ajo-oikeuden.
Islamin puhtautta valvovan uskonnollisen poliisin valta on jo karsittu olemattomaksi. فممكن في زعلان انه ليش هذا تشينج كله، ليش في حرمه كده في سواقه، ليش في حرمه يخرج كده سبور مثلا ما في غطي، ليه غير كلر مثلا اني كلر مو بلاك، يعني في كثير عقل حقه كلوزد بس خلاص ما في مشكله يعني. Kaikki tämä sosiaaliseen elämään ja talouden avautumiseen liittyvä uudistuminen sopii tulevalle kuninkaalle, kunhan hänen valtaansa ei kyseenalaisteta. Absoluuttisen monarkian ja tiukan islamilaisen järjestyksen alla kansa on oppinut, että poliittisia vapauksia tai vähemmistöoikeuksia on turha kysellä. Saudi-Arabia on ihmisoikeuskysymyksissä maailman ankarimpien valtioiden listalla. He, jotka haluavat monimuotoisempaa yhteiskuntaa tai ovat eri mieltä monarkian menetelmistä, ovat kotimaassa viisaasti hiljaa tai vankiloissa ja ääritapauksissa pakenevat ulkomaille. Saudi-Arabia on aina ollut monikerroksinen yhteiskunta, jota islamin usko ja valtavat öljyrikkaudet muokkaavat. Maa alkoi sulkeutua nykyiseen tiukan islamilaiseen muotoonsa vasta vuonna 1979, siis vajaat 40 vuotta sitten. Tuona vuonna Jeddah muutti saudimiehen kanssa vasta avioitunut amerikkalaisnainen Arlene Attar. Hän ehti nähdä kaupunkien vapaamman elämäntavan, sen johon saatetaan olla nyt palaamassa. You know, when I first came, females didn't all have to wear abayas. There were movie theaters during that time. It was pretty open, and it wasn't unusual to, mix within the society outside with strangers. There were many times when I was invited out to strangers' homes. Arlene Attarin muutto vuonna 1979 naapurimaa Iran mullistui islamilaisen vallankumouksen kourissa. Ajatollah Khomeinin johtamana shialainen Iran haastoi sunni-islamilaisen Saudi-Arabian aseman. Saman vuoden lopulla joukko kapinallisia saudimuslimeja valtasi Mekan suuren moskeijan. Muurien sisään jäi arviolta 100 000 pyhiinvaeltajaa. Ulkopuolisella tuella Saudi-Arabia kukisti kapinan parin viikon veristen yhteenottojen jälkeen. Kuolonuhreja oli satoja. Silloinen kuningas päätti rauhoittaa olot antamalla uskonnollisille johtajille lisää valtaa. Islamilaisen sharia-lain tulkintaa tiukennettiin ja kansalaisten henkilökohtaista vapautta alettiin suitsia aina yksityiskohtaisemmin. And then you saw the abaya, which became, before it was just a black shawl that you wore, and it was mostly by, Saudi women. And then you saw the reinforcement that women had to cover. And not only were they covering their hair, but then after that you were told, not to have one piece of hair covering. And then after that it became even the face to be covered. Arlene Attarin tytär on luonut uransa median ja muotimaailman piirissä. Hänen etuoikeutensa on ollut kasvaa kansainvälisessä avarakatseisessa perheessä. Siitä ympäristöstä katsottuna muutokset näyttävät jopa helpoilta. In Saudi, yes, for sure, there are going to be women that have a more conservative lifestyle. But what I think that's important is that now they're seeing women on TV, like myself, or like, a princess, or, talking to world leaders, and they think, okay, I can do that. It's no longer taboo. And I think that's what's really important to know is that right now Saudi is normalizing women participation in the workforce. Saudi-Arabian naisille autonajo-oikeus ja monen muun henkilökohtaisen vapauden lisääntyminen ovat tietysti tärkeitä ja mullistaviakin asioita, ja näistä hyötyy koko yhteiskunta. Saudi-Arabian yläluokan naiset ja koulutetut voivat jopa sanoa, että heidän oikeutensa ovat jo länsimaisella tasolla. On kuitenkin muistettava, että tässä maassa noudatetaan yhä islamilaista lakia ja esimerkiksi avioeron ja perintöoikeuden kohdalla ollaan hyvin kaukana tasa-arvosta. Ja poliittisten oikeuksien lisäämisestä tässä maassa ei uskalleta ääneen edes puhua. Eivätkä kaikki edes pidä muita muutoksia tarpeellisina. I believe that every country has their own system, and if you kind of bring the California system to Saudi, everything is going to fall apart. And if you bring the Saudi system to California, so every country, every region has their own country, has their own system. Johtuuko Kaliforniassa vuosia opiskelleen nyrkkeilijä Rasha Al-Khamin vastauksen varovainen muotoilu itsesuojeluvaistosta vai oikeasti siitä, että kruununprinssi Mohammed bin Salmanin sallimat nykyiset muutokset ovat riittäviä?
Rasha Al-Khamis haluaa politiikan sijasta keskittyä näyttämään mallia muille. Hän sanoo auttavansa itseään nuoremmat naisnyrkkeilijät olympialaisten kilpa-areenoille ja opettaa heillekin tunnusmerkkinsä leijonan karjahduksen. Komea karjahdus, ja se oli hänen tunnusmerkkinsä, mutta suurin osa saudinaisista on hiiren hiljaa tällä hetkellä. Susanne Dahlgren, ymmärrämmekö täällä Suomessa lainkaan, millaista elämää naiset Saudi-Arabiassa elävät? No se on aika erikoinen yhteiskunta, koska siellä on niin pitkälle viety se miesten ja naisten maailman erottaminen. Et siellä, kun mä kävin Riyadhissa, niin mun piti niinku ihan niinku päivittäin miettiä, että mitä mä voin tehdä, kun mä oon nainen. Mitä asioita mietit esimerkiksi? No esimerkiksi sitä, että mä löytänyt naisten vessaa tutkimusinstituutissa, että siellä oli pelkät miesten vessat. Tai että kun me kollegoiden kanssa istuttiin katukahvilaan, niin meille sanottiin, että me ei saada istua siinä, koska me ollaan naisia. Tiina, sinä olet elänyt ja matkustellut Lähi-idän maissa 17 vuotta. Millainen oli ensivaikutelmasi Dubain naisten elämästä, kun sinne tulit? No ensi alkuhan mä näin sen tosi hyvän, että pankeissa oli tosiaan erilliset jonot naisille ja on parkkiruut jo erikseen naisille ja uimarantoja. Ennen kuin mä sitten tajusin, että tämähän on kuitenkin sen takia, että naiset ei voi päättää itse minne rannalle he menevät ja ei voi harrastaa normaalia kanssakäymistä niin kuin toisen sukupolven kanssa, että ne pitää sitten kuitenkin erottaa. Tässä tutkija Susanne Dahlgren sanoi, että naiset ja miehet elävät tavallaan ihan erillistä elämää siellä Saudi-Arabiassa, mutta onko Dubaissa naapurimaassa tilanne sama? No ehkä se on vähemmän lievempi Dubaissa, että siellä kuitenkin pystyy naiset ja miehet menevän elokuvateattereihin ja on yöelämää ja muuta, mitä Saudeista ei sitten löydy kuitenkaan. Niin ja naiset saa ajaa autoa. Ja naiset saa ajaa autolla. No niin, siis, mutta nyt Saudi-Arabiassa naisten ajokielto kumotaan samoihin aikoihin, kun me suomalaiset nostamme lipun juhannussalkoon muuten. Vaikka siellä patavanhoilliset sedät ovat sitä mieltä, että tämä voi vaurioittaa naisten munasarjoja. Tällaista propagandaa siellä käydään. Millainen merkitys on sillä, että nainen pääsee Saudeissa rattiin, Susanne Dahlgren? Se liittyy näihin talouden monipuolistamisen haaveisiin. Eli tämä kruununprinssi, joka näitä nyt ajaa, niin on esittänyt tällaisen talouden monipuolistamisohjelman, tämän Visio 2030. Ja nythän Saudi-Arabiassa naiset on hyvin korkeakoulutettuja, mutta heidän parissaan on paljon työttömyyttä. Että tavallaan niin kuin on pyrkimys saada nämä naiset mukaan työelämään. Pyrkimys on saada, mutta onko tämä todellinen pyrkimys vai onko tämäkin jonkinlaista PR:ää suuntana ulkomaat? No siinä on sekä että tietenkin, koska tähän talouden monipuolistamiseen liittyy se, että halutaan ulkomaisia investointeja. Ja niitä on haettu nimenomaan Yhdysvalloista ja Britanniasta. Ja halutaan näyttää ulospäin, että nyt ollaan vihdoinkin avautumassa ja näin, ja naiset tulee mukaan. Mutta sitten toinen asia on se, että kun siellä on niin iso se työttömyys nuorten parissa ja se tulee kasvamaan tulevien vuosikymmenten aikana, niin siinä on semmoinen potentiaalinen protestiliike syntymässä. Sinä, Tiina, tulit tunnetuksi suurelle yleisölle, kun autoit Dubain prinsessa Latifaa pakenemaan Dubaista. Prinsessa oli pakomatkalla, koska hän koki henkensä olevan uhattu ja elämä oli hyvin eristäytynyttä, koska hänen isänsä aiheutti tämän kaiken. Miten isän valta näkyy prinsessa elämässä ihan konkreettisesti? Miten sitä rajattiin? No, hän ei saanut mennä kuin tiettyihin paikkoihin, ei saanut mennä kavereiden luo käymään, eli yksityisiin koteihin. Hän oli aikaisemmin ollut vangittuna ja kidutettuna, niin hänellä oli tietenkin joka päivä pelko siitä, että jos tekee jotakin väärin, että tämmöinen voi sitten tapahtua uudelleen. Ja ei niin kuin voinut elää ollenkaan normaalia elämää. Hän on sanonut, että sinä olit hänelle tärkeimpiä ihmisiä. Niin selitäpä nyt meille, miksi oma isä rajoittaa tällä tavalla tyttärensä elämää ja vielä kiduttaa häntä? Mitä pahaa hän oli tehnyt? Mihin tämä perustuu? No, Latifa oli yrittänyt karata aikaisemmin vuonna 2002 ja oli sitten jäänyt kiinni, että tämän takia sitten joutui vankilaan.
Mutta mä itse henkilökohtaisesti en voi ymmärtää, että minkä takia Latifan elämää rajoitetaan noin paljon, koska hänen mielestään oma isänsä on vaan tämmöinen julkinen henkilö. Että hänellä on minkäänlaista niin kuin henkilökohtaista suhdetta isäänsä. Mitään suhdetta. Että minkä takia pitää tällaisia rajoituksia olla, niin en voi ymmärtää. Sitä pitäisi kysyä hänen isältään, Joo, mutta emme saaneet häntä tähän lähetykseen. Mutta Dubain prinsessa Latifa siis ei saanut kyseenalaistaa isänsä käskyjä. Mutta sitten siellä naapurissa Saudi-Arabiassa niin naisten asema on vähintään yhtä huono, ellei huonompi. Susanne, miten, jos katsoo Lähi-Itää, niin naisten tilanne eroaa toisistaan? No kyllähän siis Lähi-idässä on myöskin maita, joissa naisten tilanne on mennyt eteenpäin. Jos ajattelee Pohjois-Afrikan naisia, Tunisia, Marokko ja osittain Jemenissäkin ehkä niin kuin ajatellen. Mutta Saudi-Arabiassa nyt nämä uudistukset tällä hetkellä on suhteellisen kosmeettisia, että nainen on edelleenkin aviomiehen tai isän, jopa veljen oman poikansa holhottavana, niin on aika iso asia. Millaisiin tilanteisiin se voi johtaa? Jos ajatellaan vaikkapa, että oma veli, joka saattaa olla alaikäinenkin, on vaikkapa nyt raskaana olevan sisarensa huoltaja tai holhoaja. Niin, no siinä kysytään pikkuvelin lupaa sitten esimerkiksi hätäsektioon. Ihanko totta? Joo. Onko tällaista tapahtunut? Kyllä sitä tapahtuu jatkuvasti. Millaisia esimerkkejä sinä muistat omalta ajaltasi, miten tämä holhoaminen näkyy naisten elämässä? No se näkyy esimerkiksi niin kuin ulkomaalaisten ystävieni kanssa, että mulla oli yksi ranskalainen ystävä, joka sai tämmöisen stressaavan työn takia niin kuin burnout ja joutui sen takia sitten sairaalaan. Niin häntä ei sitten päästetty pois sieltä ennen kuin hänen isänsä matkusti Ranskasta allekirjoittamaan paperin. Et kyllä se näkyy sielläkin. Sitten on toinen ihan suomalainen ystävä, joka halusi mennä naimisiin Dubaissa, eikä sekään ollut mahdollista ilman niin kuin isän läsnäoloa. No nyt tässä mainittiin, että suuri osa naisista Lähi-idässä ovat hyvin koulutettuja. Esimerkiksi Iranissa 60% korkeakoulututkinnon haltijoista on naisia. Heillä on tahtoa ja pyrkyä eteenpäin. Susanne, mistä se muutos syntyy, jos on syntyäkseen? No ei se ainakaan näistä kuningashuoneista käsin se muutos synny. Eli ylhäältä päin kuitenkin? No sitä tällä hetkellä yritetään, mutta siinähän on se, että nämä kuningashuoneet tällä hetkellä pelkää sitä, että siellä tulee niin kuin todellinen kansannousu. Jos näissä maissa järjestettäisiin vapaat vaalit, niin on oletettavaa, että joko muslimiveljet tai joku tämän tyyppinen järjestö niin voittaisi vaalit. Eli että siellä on niin kuin pelko nyt tällä hetkellä näissä kuningashuoneissa. Et sen takia lähdetään niin kuin tällaisen niin kuin ylhäältä alas uudistuksia viemään eteenpäin. Näinä MeToo-aikoina, missä sosiaalinen media jyrää ja on ikään kuin mahdollista mobilisoida voimansa myöskin ruohonjuuritasolla. Tiina, miten sinä näet? Onko mahdollista, että se voimamuutokseen lähtee alhaalta kuitenkin? Naiset itse tekevät sen. No se kyllä on hyvin vaikeaa, ottaen huomioon nämä viimeisimmätkin uutiset, kuinka nämä naisaktivistit, jotka juuri niin kuin ajoivat tätä naisten ajamisoikeutta ja sen puolesta kampanjoivat, niin ne on tällä hetkellä vankilassa. Nyt tiedämme sen, että Dubai on hyvin monelle suomalaiselle suosittu matkailukohde. Sinne lähdetään ihastelemaan pilvenpiirtäjiä ja hiekkarantoja. Lopuksi Tiina ja Susanne, antakaapa kesäkauden kunniaksi muutama kokemuksen siivittämä matkailuvinkki suomalaisille, joka sinne lähtee. Mitä kannattaa pitää mielessä? No kannattaa olla hyvin varovainen ja ottaa tosiaan selville etukäteen, että mitä siellä aikoo tehdä, koska siellähän voi joutua vankeuteen pelkästään niin kuin pitää käsistä kiinni, kun ei ole naimisissa oleva niin kuin poika-tyttöystävä, jakaa hotellihuoneen. Tämmöisiä perusjuttuja ei voi ottaa niin kuin itsestäänselvyytenä siellä. Lyhyesti Susanna vielä. No ja todellakin niin kuin se, että miten pitää pukeutua ja miten käyttäytyä ja ettei ole humalassa julkisella paikalla ja niin edelleen. Että kyllä siinä on niin kuin monia asioita. Pidetäänpä mielessä. Kiitoksia oikein paljon teille tästä haastattelusta ja mukavaa